halusin hoitaa tämän, tai mun oli pakko. Tää homma, tää painaa mua. Voi helvetti, helvetti, saatanan nössö. Ja sä et edes saanut sitä revedet. Se tienvieri lupas sen huomiseksi, ylihuomiseksi. Lupas ylihuomiseksi? Miten sä voit olla noin, voi jumalauta? Mä otan vastuun. Tämä on mun syytä koko tää juttu. Minä hoidan. Jumalauta, arska, turpa kiinni. Olet sä noin saatanan tyhmä, ettet sä edes tajua, milloin sä oot mokan. En mä... Jos mä soitan uudelleen. No et vittu soita enää mihinkään. Tässä voi perkele, perkele. Mitä helvettiä sä oot oikein mennyt tekemään? Arska, mitä sä oot mennyt... Mitä helvettiä sä oot mennyt tekemään? Juttelin just luottopäällikön kanssa. Taidan mennä kotiin. Voi jumalauta, Kaintainen. Mihin vittuun sä nyt oikein kuvittelet hiihtäväs siinä? Älä vittu lässytä, älä lässytä mitään! Mä, vittu, sä oot ylittänyt sun valtuutes, tää on loppu nyt! Ai vittu, Kaintainen! Lepäämään. Vittu, sä oot ylittänyt sun valtuutes, tää on loppu. Ei mennä sitä oveksi, mennä ulos sitä oveksi. Vittu, sä oot ylittänyt sun valtuutes, tää on loppu. Ei teidän tarvitse. Minä teen sen itse. Käppäräpoja pitää aina yhtä. Kuolemaan saakka. Kuolemaan saakka. Kuolemaan saakka.